kuuma! Oletko hiljaa siellä senkin makaama? Jaha. Laitaanpa tuo tuonne. Nee. Joo. Tuli tuossa eilen mieleen semmonen harrastus taas kuin skeittaus. Ja mä kävin kotua hakkeen tämän mun skeittilauan. Aika passivat semmoset laakerit. Tää on nyt paremmassa kunnossa mitä silloin kun mä en hakkeen, mutta kiskastaa skeittilauta auton kyytiin ja lähtee helvettiin. Siitä on jonkun aikaa kun viimeksi skeitannut ja milloinhan se, olisikohan se 2002 tai 2003 niin oon aloittanut sen skeittauksen. 2002 tai 2003, eli siitä on nyt vitusti aikaa. Ja semmosia temppuja mä osasin kuin ollien ja jotakin tämmösiä grindaus. On se, että pystyy olliilla hyppää ja grindaa niinku semmoista vitu reiliä pitkin ja tälleen, mutta enpä mä oikein mitään sen kummempaa. Ja niin mä ajattelin ensin, että mitenhän se kickflip ollia onnistuu ja sitten kokeilin tämä kickflipi, että miten se onnistuu. Täällä sitä nyt ollaan, saatana. Tuuleekohan tää? No ei nyt kauan. Täällä on porukkaakin, saatana. No nyt kyllä vähän tuulee. No, eikäs saata kun mennä potkimaan, saatana, tuolla pihassa. Helvetin paskaa sillä. Kiviäkin saatana. Ei rulla yhtään. Ei saatana, ei yhtään. Ei. Oi saatana. Tuleekohan tästä mitään? On siis tämmöstä kunnon saatana mukulamassa. Kokeiltaan nyt sitten paikalta. Sää muukaan oikein auta. Tuo rankkaa tämä saatana riehmä. Kokeilis pari hyppyä vielä ja sitten kokeilis sitä kickflippiä saatana. Tästä se lähtee taas.
Ui vittu. Toivottavasti. Mun pitää kohta editoida se saatana tuosta Ollista näin, että pysähtyy se video ja sitten pyörähtää se Noin. Ei vittu. Ui vittu. Ei. Ei vittu. Niin kuin näet, olen ollut joskus ammattiskeittari, koska tässä on jälki, se on kulunut. Elikkä se oli silleen, että mä pääsin niinku, mikä se nyt on saatana, kaikista paskimpien skeittareiden parhaimmaksi, elikkä paskimmaksi. Mutta kyllä mä sen kerran sain ossuun tuon rauhan sinne. Joo. Eiköhän taas pikkuhiljaa kokkeilla. No vittu, tossa mä tämmösen saatan. Aveisometrik. Vittu. Ei. Ei. Vittu. Oi vittu. Vittu kai se nyt näytä onnistuvan, niin ajattelin, että voisiko vähän kävellä tuolla rannalla. Yksiksenikään kävelemässä rannalla. Harmika tällä ei pääsisi. Ei sä tiedä. Tämmöisiä portaita pitkin saatana. Tää oli aina hauska pienenä laskea mäkiä tässä.